Eikö sä ole kuullut vielä tapahtumakartanosta? Tapahtumakartano on vuokrattava tunnelmallisten tapahtumien talo Tiihalassa ja meiltä löytyy täältä useampia hyvinvointialan yrittäjiä. Mun nimi on Tiia Kiviötram, jalkahoitola Heinävarvas. Mä tarjoan terveydenhoidollista jalkojenhoitoa. Multa saa Booking.comtiin muun muassa lahjakortteja ja sitten myös ammattitason jalkavoiteita ja tuotteita tukemaan jalkojen kotihoitoa. Mä oon Johanna, kauneushuone Hellän kosmetologia-omistaja. Mä tarjoan kauneuden ja hyvinvoinnin palveluita. Multa saa lahjakortteja ja mulla on itse asiassa jouluun asti lahjakorttikampanja antaessaan saa äitini oppeja. Eli kun ostaa vähintään 2 50 euron lahjakorttia, niin itsekin saa 30 minuutin lämmin pampukeppihieronnan. Mä olen Pesosen Sanni ja mun yritykseni on Taide- ja hyvinvointikeskus Sola. Mä tarjoan ratkaisukeskeistä kuvataideterapiaa ja muita kuvallisia palveluita. Taide- ja hyvinvointikeskus Solasta puolestaan saa sitten oman mielen hyvinvointia erilaisilla kuvallisilla menetelmillä. Meille mahtuisi tänne vielä yksi uusi vuokralainen. Tapahtumakartanolla järjestetään 14. joulukuuta jouluriaha ja silloin pääsee tutustumaan tilaan tarkemmin. Tervetuloa ja ihanaa joulua kaikille!